hommaa. Moi, mikä sun nimi on? Mikä? Lenkkuröyki. Sulla on hauska nimi. Moi. Mä oon Mr. Jakki. Ja mä oon täällä tosiaankin. Mun pelikauppa on täällä, niin täällä yritän kaupata kaikkea niinku videopeleihin liittyvää. Niinku PS4-osia, PS3-osia, konsoleita, PS2-osikin löytyy ja niihin tarvittavia ohjaimia, pelejä, you name it. Mitä sulla olisi myynnissä? Ja että mini Nintendo, niin vai niin. Tiedätkö mitä? Semmosta mulla ei vielä olekaan täällä valikoimassa. Tuota. Milloin sä oot tämän mini Nintendo hommannut ja mistä? Näitä pari vuotta sitten Tourista ostanut. Oliks Tourissa hyvä tarjous mini Nintendosta? Vai niin? Ja nyt haluaisit luopua. Mikäs, onko sinne joku huono juttu sit, miksi sä myyt sen? Oot kyllistynyt niinkö, onko liian vähän pelejä siinä vai? Ai mitä? 30 peliä? No se on mielettömästi. Löytyykö siitä Super Mario Bros? Ai löytyy Super Mario Bros. Ai okei, 1, 2, 3. Joo, mitäs muita pelejä löytyy? Castlevania. Joo. Punch Out. Kuusi,
sí. Keltas tosta ja... No entäs ne näy läpi. Voitko panna taas toi tonne? Tästä on toi ihan virta tätä nyt. No niin, tosta tuolta. Välen tosta ja liikenteeseen. Tää sieni tosta on aivan hyvää. Tästä saa otettua sieni liikenteeseen. Bye.
Tää on oikein kiinni tuonne noin. Ja joka ikinen Classic Mini-laite loppu
netin verkkokaupoista. Sä et saanut niitä mistään enää. Ne meni kuin kuumille kiville. Ja tää on aivan huikea tilaisuus nyt päästä sun kanssa kauppoihin. Jos me päästään vaan hinnasta yhteisymmärryksen, eiks vaan? Tota noin. Mä ajattelin, että mä tarjoisin sulle €45 koko toi kone setti peleineen, ohjaimineen, päivineen, koska mä tavallaan pitää saada itsekin sitä vähän niin kuin katetta jäämään. Se on nykypäivänä, se on sitä luokkaa noin. Ja se on kuitenkin käytetty pari vuotta käytetty. Siinä on pikkusen kulumaa ehkä. Vaikka se on tehty paketissa ollutkin, mutta sä oot käyttänyt sitä pikkusen, eiks vaan? Joo, ne oot pelannut sitä jonkun verran. Se on uuden veroinen, sanotaanko näin. Ymmärrät, mitä tarkoitat uuden veroinen. Tota noin, mä tarjoin €45 sulle siitä. Onko tarjous ok? Mitä sanot? Älä jännitä. Älä jännitä, klikkuröki. Joo, mä oon kauppamies. Pitääkin olla vähän kauppamiehiä tavallaan, että saadaan katteet pysymään ihan koillaan. Ja pysytään liikekin avoinna sitten, että saadaan pikkusen tavallaan tehtyä voittoa. Ei mahdottomia, mutta jotain pientä. Ei sillä elää niinkö. Ei. Nyt mulla on sulle supertarjous, jossa myit ton Nintendo Classic Minin mulle. €48. Niin, sä saat. Mulla on tuolla Nintendoon liittyvää kamaa. Sä saat tommosen Nintendon erittäin harvinaisen Super Mario Bros. Onko sulla kotona Nintendoa vielä? Siis jotain toista kuin että Super Nintendo, niin okei. Eli saat sen, tuolla semmonen löytyy kotona, niin hyvä. Sä saat multa eksklusiven, törkeen hienon Nintendo Mario Bros. Siis tämmösen julisteen. Sitä ei löy muualta. Se on metri kertaa metri. Siinä on Mario Brosin, kun se peli on ilmestynyt, niin se peli juliste. Mutta löytyy se alkuperäisenä. Ja sä saat sen mukaan. Joo, se on semmonen aivan, se on, ei oo ryppyä. Se on sileä. Sä voit sen laittaa vaikka seinälle oma huoneeseen, miltä se kuulostaa. Jos tehdään kaupat, €48 toi pelikonsoli. Ja sulle Super Mario Brosin metri kertaa metri alkuperäinen pelijuliste. Vuosimallia 85. Mä voin luopua siitä. Sä oot kumminkin hyvä asiakas. Käyks? Oikeesti? Eli teidän kaupat. Aivan loistava. Klenkkuröyki. Kättä päälle. Kiitos sulle. Kiitos sulle. Sä oot hyvä asiakas sulle meille aina. Hei. Tota noin niin. Maksatko pankkikortilla vai käteisellä? Laitatko sulle tilille tilisiirtona vai käteiselle? Okei, täällä on mun asiakkaat ylhäällä, niin, eli ootas mä laitan tonne. Mä menen tonne pankin sivuille, ootas pieni hetki.
tuleeko tämä päivä Nintendo Classic Mini. Ja summa oli 48 euroa, eikö vaan? Noin, hyvä. Jes, pannaan tuosta lähtemään. Hei, rahat lähtee sulle, ne on. Joo, pannaan tuosta. Tuossa. Kato vielä sitä puhelimesta, että kaikki täsmää. Onks ok? Joo. Hyvä. Noin. Hei, kiitoksia sulle oikeasti kaupoista. Rahat tulee sulle. Jos oma pankki, on sulla osuuspankki, kun sulla on. Joo, niin kuin mulla. Rahat tulee sulle todennäköisesti yli huomenna. Eli se meni ainakin yksi pankkipäivä. Ja mä haluan kiittää oikeasti todella mahtavista kaupoista. Toi Nintendo Classic Mini. Törkeen hyvä kone. Ja oikeasti kiva, kun mä saan sen tähän mun kokoelmiin. Joo. Ja tuo uudestaan käymään tälle. Jos sulla tulee jotain semmosia herkkukoneita, niin tuu käymään näyttäytymässä. Eiks vaan? No, kuin myös sulle. Hei, hauskaa. Hauskaa viikonloppua ja nähdään taas uudestaan kekkuroikin. Eiks vaan? No niin, moi moi. Kiitos. Joo. On se kekkuroikin kiva vaikka mun hupihukku. Hyvä mies, hyvä mies. Joo, se kiva päivä, kiva päivä.